Moro moro, mä oon taas jälleen Karin. Täällä on lumet sulanut ja sen kunniaksi nyt kuvataan popparileikki Ninja Hiili. Täällä on poppari. Mitä täällä tapahtuu? Näistä! Ja siis pitää nostaa ninja potku. On sekin. Joo. Poppari leit hiilissä sun pitää olla. Jollain ihan missä haluut, vaikka täällä tai näin, mua ei kiinnosta. Se on se! Poppari! Sitten lähtee se ninjapotku ja... No vähän niinku polkisit sun mopoasti, et sä niinku käyntiin. Kyllä se siitä sit lähtee. Ja sitten toivottavasti se menet siihen päälle. Mitä helvettiä? Pitää olla ninja, muuten ninjapotku ei toimi. Westside 50. Seuraavassa videossa saatatte oppia tuplatreeni.